En mä oon tossa nurkissa nähnyt ainakaan ketään likkoa juoksevan, että onko sulla semmoista oikein vakinaisempaa? Ei sitä ole niin helppo sitä naistakaan aina löytää. Niin. Kun kaikki on niin valmiina, kun tuo juustokin on sitten valmiiksi viipaloitu, niin... Vielä siihen mun naisasiaan, niin ei mitään vinkkejä olisi heittää kuitenkaan. Kyllä se netti voi olla ihan semmoinen ja varten otettava juttu. Niin...